Ja sitten Aakenustunturin vaellus osa 2. Viime vuonnahan tuli käytyä siellä jo, mutta nyt mennään Moloslain huipulle. Katsotaan mitä sieltä löytyy ja tällä kertaa lähtöpaikka on siellä pohjoispuolella Pyhäjärven parkkipaikalla. Sinne siis. Ja Kittilän keskustaan apteekkiin poikettiin hakemaan vähän etonoa, koska onhan täällä noita kaikenlaisia ötököitä, jotka pikkusen pureskelee ihoa ja ei ihan hirveän paljon, ei ole hyttysiä, mutta ehkä mäkäräisiä ja parmoja on ollut kyllä todella paljon. Ja Levin apteekki ei ole näin lauantaisin auki, niin tultiin tähän Kittilän keskustaan vähän poikkeen. Mutta Aakenustunturia kohti. Ja siitä käännyttiin Pyhäjärven tielle vielä jonkun matkaa eteenpäin, kunnes tulee sitten pysäköintipaikka. Niin, nyt päästiin Pyhäjärvelle ja tää Pyhäjärven tiehän päättyy tähän parkkipaikalle, eli ei ole mitään välipysäköintipaikkaa, vaan niin pitkälle kun hiekkatietä jatkuu. Ollaan täällä kartalla, niin täällä parkkipaikan luona, ja tästä on tarkoitus sitten lähteä Vareslakea kohti vaeltamaan Aakenustunturille, ja Moloslaki olisi tarkoitus löytää tänään. Katsotaan mitä sieltä löytyy ja poikkeillaan matkalla katsomaan erilaisia nähtävyyksiä, mitä matka tuokaan tullessaan. Voiton. Tässä on laitettu viitta venelossista, mikä pitää käydä katsomassa, ja siihen on muuten joku hukannut sankaluurinsa. Uteliaisuus vie voiton ja pakko aina käydä katsomassa kaikkea, mikä alkaa mieltä kiinnostaa. Kuiva käymälät ainakin löytyy täältä. Rakennusta leiriytymistä varten, ehkä puita siellä. Kota. Onpas muuten hieno paikka leiriytyä tai pitää nuotioa sitten, kun on sellainen aika, että uskaltaa tulia tehdä. Tässä todella kirkasvetinen Pyhäjärvi, nyt mä vasta sen huomaan, kuinka kirkasta voi olla. Vesi on muuten varmaan vaelluksen jälkeen aika must-homma käydä kokeilemassa vähän uimista. Mutta venelossi. Mä vähän ajattelinkin, että varmaan joku tämmönen ratkaisu täällä on, että voi venettä hinata eteenpäin tai taaksepäin, mihinkä suuntaan onkaan matkalla. Mutta täältä se nyt sitten käytännössä näyttää, eli tämän pienen vesistön voi ylittää veneellä sitten. Käyttää venelossia, jossa on tämmöiset narut ja vipupyörät, mutta vesi superkirkasta. Ei muuta kuin aloitteleen varsinaista kierrosta. Ja tuossa parkkipaikan tuntumassa siinähän on ihan laituria. Ja paikka minkä lähetään on Vareslain kierros. Aika perinteistä juurakkoista metsäpolkua. Täällähän voi tavata yllättäen erilaisia eläimiä. Tällä kertaa sammakko hyppi tosta polun poikki. Siinä menee jo ainakin 7 sammakkoa. Mutta ei se haittaa. Heillä on täysi oikeus täällä liikkua. Tää on heidän kotinsa. Täällä huomaa, että toi kuumuus on selvästi niin kuin peittyy tänne puiden varjoon. Täällä ei ole ollenkaan semmonen tukahduttavan kuuma. Joitain merkkiä siitä, että ollaan tulossa tunturiin, on se, että juuret on vaihtuneet kivikkoiseen polkuun. 23 oli tuossa lämmintä, kun lähettiin automittarin mukaan parkkipaikalla ja pieni tuuli puhaltelee täällä mukavasti. Tää ei ole ollenkaan sellainen niin kuin tuskallisen kuuma. Toki tässä hiki tulee ihan kävellessä. On rakennettu tämmönen ohituskaista myös vastaan tulevaa liikennettä varten. En mä tiedä miksi siinä semmonen on. Kunhan tuli mieleen taas tämmönen hauska juttu. Nythän ollaan selvästi myös rinteen pohjoispuolella, koska tuo aurinko paistaa tuolta etelästä ja jää tonne oikealle puolen. Täällä on ehkä enemmän tämmöistä varjosta katvetta auringolta ja sekin tekee tästä ihan miellyttävää kävelyä. Ainakin tänään pahtaa heinäkuussa ihan täydeltä kirkkaalta pilvettömältä taivaalta. Ihminen sitä vaan tarvii vähän viileyttä ja varjoa ja lepohetkiä. Sellaista siestan tapasta, niin
sitä alkaa sitä siestaa ymmärtämään entistä paremmin. Ehkä se on se alkuperäinen ajatuskin levosta, että sitä tarvii sekä ihminen lepoa että luonto lepoa, jota pitäisi kunnioittaa. Antaa luonnon välillä kasvaa, käyttää sitä kohtuudella ja toimia ihmisenä myös niin, että antaa itselleen tämmöisiä lepohetkiä. Tämä on mulle lepäämistä. Joskus voi tarkkailla luontoa aivan läheltä. Täällä meillä esimerkiksi kasvaa vanamua runsain mitoin. Ja tämä reitti muuten on yllättävänkin tasasta. Kyllä tässä aina välillä vähän nousua on, mutta paljon on tämmöisiä tasaisia vaakatasossa eteneviä osuuksia. Eli ei ole tarve pitää välttämättä semmoisia levähdyshetkiä niinkään paljon, missä jois juotavaa. Toki kyllä juoda pitää ja ennalta pitää tankata, varsinkin tämmöisillä kuumilla keleillä. Päästiin pienelle purolle ja huomataan, että jonkunmoinen kosteikko on myös edessä. Kun laskuosuudet ja tasaiset on jäänyt taakse, niin luonnollisesti nousuosuudet on edessä. Täältä meillä löytyy kissankäpälää. Kissankäpälähän on rauhoitettu kasvi. Ensimmäinen pieni juomatankkaus. Hiki on pinnassa. Selvästi huomaa, kun pikkuhiljaa alkaa puusto harveneen, mutta toki ollaan vielä vahvasti puurajan alapuolella. Maisema vaihtui selvästi jo tämmöiseen tunturimaisemaan. Ai, tää tuulen väre. Tää tuntuu just nyt aika hyvälle. Kuuluu veden solina. Sieltä virtaa ja tässä pieni tämmönen pikku lätäkkö vettä. Ja ylihän siitä pitää tietysti päästä. Ei muuta kuin suden korentojakin löytyy näköjään tunturista. Ja sinne jos katsoo, siellä näkyy levinrinteet, tunturit. Täällä näyttää olevan vähän vieraita muitakin. Tärkeintä välillä syödäkin jotain, pikkuevästauko. Saa sellaista suolasta varsinkin tämmöisenä kuumana vaelluspäivänä kohti Pallilakea. Ja tullaan sitten opastettuun risteyskohtaan, josta voi lähteä eri reittiä paluu matkalle oman valinnan mukaan. Kiviaines täällä muuttunut tommoseksi vaaleaksi, miltei valkoiseksi, marmorimaiseksi. Ollaan siis vähän niin kuin kallioalueen pintakerrostumissa. Puusto alkaa olemaan todella matalaa täällä ja taitaa olla vanhoja mäntyjä siinä ja kaikki kuuset ja katajat mitä täällä näkee, niin ei ole ihan 10 vuoden sisään kasvaneita. Teräväsärmäisiä kiviä saa tietysti varoa, koska ne ovat teräviä, mutta toisaalta niistä saa tosi hyvän pidon aina yleensä kengän pohjalla. Ja meitä tervehditäänkin jo Pallilain huipulla. Tarinan aika. Olipa kerran pieni sammakko, joka halusi kiivetä huipulle. Hän oli työelämässä. Työelämässä kaikki muut eläimet pitivät häntä takajolaista kiinni ja yrittivät estää, ettei sammakko pääsisi huipulle. Mutta hän ei antanut periksi. Hän vain kiipesi ja kiipesi, vaikka kaikki häntä, tai ainakin moni, yritti häntä estää. Sammakolla oli kuitenkin muutama ystävä, joka oli jo siellä aika korkealla. He kannustivat sammakkoa, yritä, mene huipulle, sinä pääset sinne. Ja niin eräänä päivänä sammakko pääsi siihen huipulle. Ja arvatkaa, mitä se sammakko näki. Se sammakko näki siitä huipulta, että on olemassa vielä paljon korkeampia huippuja. Niin on tänäänkin. Tämä ei ollut vielä Pallilain huippu. Eikä ollut tämäkään vielä se huippu.
No, luonto on muokannut armolliseksi tämän homman silleen, että tuolta kun alhaalta lähtee, niin sitähän voisi niinku semmonen oma mieli tai mielen vahvuuden puute johtaa siihen, että jos heti näkisi kuinka korkealla tai kaukana se äärimmäinen huippu siintää, niin heikoimmat voisi jättää leikin kesken. Mutta näistä mennään vaihe vaiheelta. Tänään matka eteni Pallilain huipulle asti, mutta tehtiin sille päätös, että nyt ei lähdetä sinne Moloslaille, mikä olisi vielä vähän tonne eteenpäin. Ihan siitä syystä, että meidän juomavarannot, ne pääsi nyt kyllä sen verran vähiin, että enemmän kuin oli ajateltu meni juotavaa. Täällä hikoilee ja nestehukkaa kertyy hyvin helposti. Ei kannata leikkiä tämmöisillä asioilla, koska ne on kuitenkin turvallisuusjuttuja. Joten matka takaisin kohti lähtöpistettä ja uimapaikkaa tulee nyt jatkumaan. Ja siellähän näkyy levitunturi myös. Noi valkoiset kohteet siellä tunturilla, ne on lumivarastoja tulevaa kautta ja kisoja varten. Kellosta kun katsottiin aikaa, niin oltiin siinä venelossilla pikkusen yli 12. Ja siitä nyt kun ollaan tultu tänne Pallilaille tai lähdettiin justiin takaisin, niin silleen katsottiin kellosta, että vajaa 3 tuntia, 2 tuntia 45 minuuttia suunnilleen noustiin tänne. Toki meillä oli siinä taukoja, piti aina välillä vähän tankata ja vähän fiilistellä. Mutta suunnilleen saa käsityksen minkälaisesta kevyestä kävelystä, tai ehkä tää nyt ei kevyttä kävelyä, mutta tällaista ei mitään urheilukävelyä kuitenkaan. Kyllähän tässä tulee semmonen voittajafiilis, kun pääsee ylös ja paluumatkalle. Nyt on jotain tehty, vaikka sitä paluumatkaa on kuitenkin jäljellä vielä aika hyvä siivu. Itse asiassa vähän pidempi matka kuin tänne tullessa, koska otetaan vaihtoehtoinen reitti paluuseen, ei mennä samoja jälkiä. Pikku levähdystauko kivellä istuen. Tästä olisi vielä noin 1,5 kilometriä tonne Pyhäjärven rantaan, missä on autiotupa ja laavu. Siitä sitten reilu 2 kilometriä sinne parkkipaikalle järven viereistä polkua. Viime vuonna tähän aikaan pystytään tunturimaisemaan. 3,5 olisi vielä jäljellä Vareslain kierrosta ja kohta varmaan on se autiotupa. Ja vielä 200 metriä sitten pitäisi olla autiotupa ja ranta. Pyhäjärven autiotupa Kittilä. Kohti sitä lähtöpaikkaa. Ja vesihän täällä on kirkkaampaa kuin Kreikassa. Johtuu väsyneen katsojan silmistä tai ajatuksista, mutta kun mun mielestä siinä on kuin pöllön kasvot, joka levittää siipiä. Tai sitten tosiaan juoma on jo loppu. Kangastuksien aika. Sitten alkaakin parkkipaikka siintää. Sellainen oli Pyhäjärven uimarantapaikka ja kierros. Oikein virkistävä loppu tälle vaellukselle. Video saa kommentoida, tykätä ja totta kai seurata. Muuta kuin seuraavien seikkailuiden pariin. Moi moi!